Joo, tässä taas. Taas on hoitajapulasta hieman huomauteltu. Tässä on nyt Helsingissä kokoomuksen kansanedustaja, niin kuin Sari Sarkomaa on niin kuin hieman osoittanut, että hei, tässä ollaan vähän jännän äärellä tässä vaiheessa. Että tämä kesä on ollut ennen kokematon, että tähän hoitajapulaan eivät pelkät puheet riitä. Että tässä vaiheessa on jouduttu, kun jouduttu supistamaan, hoitajat on ylikuormiutuneita ja ihmiset ei halua alalle, tai yksinkertaisesti, no, hoitajat on lopussa kahdella tavalla. Ne on lopussa määrällisesti ja lopussa henkisesti ja fyysisestikin tämän pandemian takia. Eli jotain tarvitsisi tehdä. Tätä jotain olisi vaan tarvinnut tehdä vuosikymmeniä sitten. Tähän on pitkän aikavälin seurausta. Sotekin on vaan sitä, kun ei ole rahaa maksaa terveydenhoidosta, kun väki vanhenee. Ja nuorempi sukupolvi on entistä pienempi. Sehän se on se ongelma. Ei ole rahaa. Koska tämä on vaan tehty tässä vaiheessa. Vuosikymmeniä ihmisille sanottiin, että niin, tehkää uraa ja muuta, älkää lapsia tai muita vastaavaa. Kyllä me huolehditaan eläkkeet ja muut voidaan maksaa. No, kyllä ne varmaan maksetaan, mutta rahalla, joka arvo koko ajan tipahtaa. Samoin on yritetty ulkomaalaisia hoitajia ja muita, mutta kun vähän maanläheisempään tiedustelee, mitkä on syyt, ettei ne pysy. Suomi on liian kallis, liian pimeä, kieli on vaikeita, olosuhteet ja muita. Ne hoitajat lähtee. Ja me kulutaan 500 miljoonan ihmisen Eurooppaan, jossa on vapaa liikkuvuus. Silti Suomeen ei tule hoitajia. Mitä tästä voisi päätellä? Yritetään entistä kauempaa, jossa ajatellaan, että raha riittäisi, mutta heti kun ne hoitajat tuodaan jostain niin kuin Filippiineiltä tai muualta, ne häipyy muihin maihin tai kotiinsa. Eli mitä tästä voisi päätellä? Tämä on epäonnistunut tilanne. Nyt ihmiset saa itse sen seuraukset eteensä. Vuosikymmeniä, niin kuin sanoin, päätettiin, että lapsia ei hankita, jotka huolehtisivat vanhena tai maksaisivat veronmaksajalle. Kyllä ne muut hankkii ne. No, kun kaikki ajatteli näin, niin tuli ongelmia. Mä edelleen uskon tähän näkemykseen. Jos sulla ei ole lapsia, niin sulla ei ole eläkettä. Ellei sä itse ole säästänyt sitä vuosikymmenten aikana. Valtio ei sitä pysty maksamaan, vaikka se on kuinka luvannut kaikenlaista. Ainahan se voi kirjoittaa ja luvata, mutta ne edustajat, jotka on sellaisen luvannut, ne on vaihtunut ajat sitten tai jopa menehtynyt vanhuuteen, joka niillä on ollut kai kohtalaisen hyvä sinänsä. Nehän sai kaikki rahat ja muut vastaavat. Mutta nyt tämä hoitajapula on tulossa entistä vahvemmin eteen. Ihmiset ei halua olla hoitotyössä. Se on karmeita niille. Ne ei jaksa sitä, niin kuin on puhuttu. Ja hoitajat on niin kuin poistumassa. Nyt joudutaan tähän huonoon tilanteeseen, kun vaan hän ikääntyy ja Suomessahan on enemmän lihavia nyt kuin tämän pandemian alussa. Miten kuvittelet tässä käyvän? Erittäin ikävästi. Kyllä se hoitaja, pula tai vanhusten huolto ratkeaa jollain tavalla. Tässä tapauksessa menee aika ikävällä tavalla ratkeaa. Vanhukset joutuu, no jos niillä ei ole sukulaisia tai lapsia, jotka pystyisi huolehtimaan, yhä useammalla ei ole, niin aika huono vanhuus siinä on. No, jokaisella on sitä aikaa miettiä elämänvalintoja tai muita vastaavaa siinä vaiheessa. Kannattiko tähän luottaa, mutta muuta vastaavaa. Mutta eiköhän kaikki kiukuttele ja sitten kärsi hiljaa. Koska, no, kukaan ei kuule huutoa tai valitusta. Niillä on tarpeeksi omia kiireitä ja tarpeeksi kiireitä huolehtia omista vanhemmistaan. Tämä tulee olemaan se tapahtuma, mikä tulee olemaan Suomessakin edessä. Ja siihen ei meidän hallituksen edustajien puheet paljon vaikuta. Jos ne ihmiset, jotka ei halua tätä tehdä, ne huolehtii vain omista vanhemmistaan, koska ne on lähimpänä, eikä kestä sitä muuta, koska sitä ei makseta korvausta tai muuta. Ja se on sitten oikeasti edessä. Vaikka kirjoitettaisiin mitä tahansa laki, mutta ihmiset aina rikkoo lakia tavalla tai toisella, oli se minkälainen tahansa, koska sitä on mahdotonta vaan noudattaa. Eli hoitajat on lopussa. Kannattaa ruveta varustautumaan tähän tilanteeseen, mikä tulee olemaan edessä. Ja se ei ole kovinkaan nätti. Tässä kaikki. Jatko.